valmiina kuvauksia, joten Jere, on hyvä. Yes. Vähärillä. Nimi. Adam Vidjeskug. Simo Roja. Lempinimi. Adam. Simppa. Keskikenttä. Hyökkäi. Juoksutreeni. Sama. Arturo Vidal. Varmaan Messi. Jaa, tänään näki Simo. Mä sanoin Simo. Päivä. En tiedä. En usko, että ota eniten. Varmasti joku muu. Nickelback, what are you waiting for? Sama. Suutun ekaksi, mutta sitten yritän rauhoittua, laskea viiteen. Se yleensä auttaa. Ai jos suutun? Yleensä tykkään käydä keilaamassa. Se on ehkä se mun juttu futiksen ulkopuolella. Me pelataan kaikkia pelejä. Käydään frisbeegolfaamassa. Varmaan pallollisessa tekemisessä, että se vielä parantuisi hieman. Ei nyt mitään erityistä, että kokonaisvaltaisesti. Vaikea kysymys. Vaihtettu kananmunat. Makaronilaatikko. Ruokaan. Aivan liikaa. En mä tuhla rahaa. Kaikki varmaan vastannut samaa, mutta sanon nyt Honda, Honarabdi. Joo, Honda on hyvä. Me ollaan aika kaikki samanlaisia siinä, mutta ehkä Akseli Ollilla. Joo, lyö Aksulle tämä. Harri Hajermanin oikea jalka. Ja ehkä Pahkasalon vasen jalka. Ei ole vasureita joukkueessa. Melkein nopeus olisi aika kiva. Totta kai juhlitaan, että se on selkeä tavoite. Pyritään siihen. Kyllä. Kiitos. Se oli siinä. Kiitos.